Joo, no niin kuin sanoit, niin tosiaan silleen tuttu kaava, että tuossa on... Mielestäni oli hyvä, tai silleen hyvä peli meiltä ja niin kuin tuossa... Meillä on nyt yksi peli ollut tuossa, missä ei ole voitettu niin kuin maalipaikkojen määrää. Ja tavallaan se nyt antaa silleen uskoa, että se nyt pitäisi niin kuin pitkässä juoksussa olla hyvä juttu. Että jos sulla on jatkuvasti enemmän maalintekopaikkoja kuin vastustajalla, niin keskimäärin pitäisi voittaakin. Että sitten joko saadaan niin kuin laatua lisää siihen, että saadaan niitä sisään, tai sitten toinen, mitä voidaan tehdä, että saadaanko me niitä paikkoista vielä enemmän. Et paljon hyvää siinä matsissa ja niin kuin ne tietysti sitten mukaan. Lyhyesti sanottu varmaan se, että ne puolustaa niin monet pelaajalle. Että ne on aika tosi silleen kurjalainen joukkue ja ei hyökkää hirveän monilla pelaajilla ja yrittää hyökkää aika nopeasti. Niin niillä on niinku, ne on hyvin puolustaa ensinnäkin koko joukkueena, plus sit se, että ne jättää tavallaan aika paljon pelaajia alas, kun ne lähtee hyökkään. Niin varmaan niinku se yhdistelmä. Hyvä Veska. No. Kyllä mä sanon, että niin meillä on ollut niin valtit kyllä se, että meillä on ollut vaikea päästä vastustajat, niin ei pääse paljon maalipaikoille, ei pääse paljon niin pelaa palloa meidän boksiin. Että se on varmaan niin semmoinen, missä ollaan hyvin nytkin. Ja mielenkiintoista nähdä sitten se, että mikä se pelin kuva on. Se varmaan aika pitkälti tulee siitä, että lähteekö se PKK prässää ylhäältä vai ei. Jos ne ei prässää ylhäältä, niin sitten varmaan meillä on pallo taas koko ajan. Ja yritetään niistä hitaista tehdä. Ja jos ne prässää ylhäältä, niin sitten voi olla vähän enemmän semmoinen tilanteenvaihto peli.